Moi! Ja nyt mä ajattelin tehdä toivotun laukun sisältöpostauksen. Ja mä oon mulle laukka auki, koska mä en tiedä, kun mä kännykkään. Mutta mä oon ensin kiinni, niin te näette millään tää ulkoa. Elikäs, mulla on tämmönen laukku, tällainen niinku kesäisin, tämmönen valkoinen laukku on käytössä. Ja talvisin mä käytän mustaa laukkaa, mutta tällainen tällä hetkellä, tää on tämmöset taskut molemmissa päissä ja voitaisiin vaikka auttaa niiden kattamisesta. Elikäs täällä toisessa päässä on kuulokkeet. Mulla ei ennen ollut kuulokkeet mukana, mutta nykyään ne on aina mukana. Ja sitten mulla on täällä en tiedä miten Letherman lausutan. Ehkä niin. Letherman ja siis täällä on niinku kaikkia tarvittavia ja sakset ja tällaisia niinku, että niin jos pitää jotain leikata yhtäkkiä, niin mulla on sakset tavallaan niinku mukana ja oli siinä joku buukki, mutta en mä oo käyttänyt kun saksia, niin mainitsin ne. Ja sitten täällä toisessa päässä on täällä on vampula. Sitten mulla on tämmönen levy, mihinkä mä oon laittanut 5 eri kokoista pinniä. Et sit saa laittua hiuksia, jos tarvitsee. Ja sitten mennään tänne oikein tän ison taskuun. Ja täältä löytyy ensimmäisenä se kännykkä, minkä mä mainitinkin tässä alussa. Eli kännykkä on aina mukana. Ja sitten täällä on avaimet. Mulla tässä on autoavainta. Sitten on mun puolen avain ja sitten ton toisen puolen avain. Niin kun, että pääsen niin kun äitiä esseentyä. Sitten pääsen niin kun omalle puolelle. Ja sitten mulla on tää lompakko. Tää on tämmönen täällä Eiffel-tornin täällä toisella puolella ja täällä on ruusuja. Ja siis tää on niinku ihan tämmönen aika perus tämmönen. Että täällä on niinku korttitaskuja ja sit täällä on niin näitä kaikkia tällaisia. Ja tossa on sitten vielä toi kolikkotasku, jos ei kyllä yhtään kolikoita, koska jos on syystä kaikki loppunut. Eikä mulla muutenkaan oikein kauheasti yleensä käteessä mukana. Sitten mun aurinkolasit. Kaikki tää on kotelo. Täällä on aurinkolasit. Sitten mulla on täällä tämmönen rasia, jossa on laastareita. Ja muuta semmoista tarpeellista. Mitä en vitsi näyttää. Sitten täältä löytyy 2 kynää. Toinen on iskän työpaikka ja toinen on joku random kynä. Kännykän laturi aina mukana. Mulla on toinen kotona ja toinen laukussa. Sitten tämmönen huulirasva. Sisuja. Avaamaton paketti. Tämmönen harja, jossa on myös peili tässä yllä. Tossa noin tommonen. Täällä on helppo harjata. Ja siis niinku, että toi on tommonen pieni kumminkin, että se ei vie tilaa. Mulla on lääkerasia, tämmönen sopiva Hello Kitty. Siinä sopivasti tommonen lääkäri Hello Kitty, niin sopii tosi hyvin lääkeraseksi. Rasiaksi. Täältä löytyy ainakin peili. Tää on tämmönen sydämen muotoinen. Tää siis niinku aukee näin. Tässä on 2 peiliä. Toinen on suurin, tämä toinen on ihan normi. Huulikiilto. Tää oli kyllä väärässä paikassa, koska ihan kuuluis olla mun huulipunien kanssa. Sitten täällä on random papereita. Mun aina jotain ihan randomeita papereita, jotka on jostain
jostain paikasta, niin kuin täällä on tällä hetkellä ABC-paperia ja sitten Hartwall Areenalta otettuja mukaan. Sitten täältä löytyy vesipullo, joka on melkein tyhjä. Ja siis mulla on aina vesipullo. Yleensä mä käytän sellaisia pieniä, semmoisia näin pieniä vesipulloja. Mutta nyt mulla sattuu tämä iso. Ja sitten mulla on aina jotain syömistä. Ihan tää on ostettu jo oikein aika sitten, mutta säästän tätä, jos on joku pakkotarve syödä. Niin mulla on jotain syömistä. Ja sitten täällä on vielä tämmönen yksi sisätasku. Mun... Ai, se oli peili. Mä ajattelin, että mun tippui jotain, mutta... Nyt se kolahti. Ja täällä on tässä taskussa kynsisakset. Mulla on aina kynsisakset mukana. Tämmöset söpöt vaaleanpunaiset. Sitten mulla on huulipuna. Tää on mun lempari huulipuna niin kuin värinä. Tää on tämmönen vähän persikkainen. Ja tää on joku... Tää on joku Avonin huulipuna vai mikä tää on, mutta en mä ihan varma, mutta kumminkin tämmönen. Ja sitten täällä on vielä babylipsi. Ja tääkin on siis niinku babylipsistä mun lemppariväri, kun tää on tämmönen, tässä on niinku näin, tätä väriä hyvin. Ja mä tykkään niinku tosta tosi paljon. Mutta nyt tää on tyhjä. Ihan tyhjä, täällä ei ole enää mitään. Ja toivottavasti nyt tykkäsitte ja sait tietää, mitä mun laukussa nyt sitten on. Ja laittakaa peukkua, jos te siis tykkäsitte. Ja me nähdään ensi videossa.